Huomenta. Kello on 7 aamulla ja tästä se pikkuhiljaa lähtee. Otellaan junaa ja lähdetään junalla hakemaan autoa paikasta määränpää. Kahvia. Jaha. Preko. Palaa Italiaan matkallasi, nukkua tuolla. Preko. Turvallista matkaa. Ei hyvältä näytä kyllä. Tämän näköinen logo täällä ajii. Elikkä tämähän on 406 Parkku Pösö. Ne on siisti sisältä ja ulukko, että ei mitään ongelmat ja tilaa golfiin verrattuna, että tämähän on 7 paikkainen tämä Pösö, että takakonttiin saa 2 penkkiä, kun sitä kiinnittää lipaa niin missä vararengas on, niin luukun ylös ja siihen tullut istu 2 istumapaikkaa lisse, niin se on 7 paikkainen ja 2 litran dieselkonni. Vähän minua on ranskalaiset eppelyttänyt. On mulla joskus ollut pikkunen semmonen 106 Pösö, vaan mikä se ollutkaan nyt niin mallilta, niin eppelyttänyt ranskalaiset, mutta mulla sitten yhdellä sukulaisella on tämmönen samanlainen. Se on toistakymmentä vuotta sitten korjannut aatoja, niin se sanoo, että et sinä tätä moottoria ajamalla rikki suoritteet. Se on vaan siitä kiinni, että miten se on huolettu. Ja tässä aatossa on kaikki huoltohistoria hyvä, että jakoopien remontit ja öljyvaihto, kaikki on ajallaan tehnyt ja jakoopien remontti on vasta tehty, niin täydellinen huoltokirja ja näin, niin tämä on 04 vuosimallilta ja siinä on ilmastoinnit, automaatti ilmastointi on ja ajotietokonnat ja tuommoista, että ilmastointi nyt on se yksi kriteeri, mikä piti olla tässä ja tämmönen, että ei tule kesällä sitten tukalat olot. Mutta Pösöllä jatketaan nyt kilometrejä ja katsotaan, että mitenkä se Pösö viepi eteenpäin. Näin nykkästi. Sillähän sitä nyt sitten pyristynyt. Siellä on Pösö. Golfi. Pösö. Emäntä on käymässä nyt kaapassa. Vaimo lähti kaappa Pösölle. Niin, ajin juna-asemalta, hiin tuon golfin samalla, toin tänne. Vaimona meni junalla, juna-asemalla ja siitä junalla ja tuo jää sinne asemalle. Piti hakea pois nyt. Siinä se golfi on ja golfi lähtee viikonloppuna sitten. Isä ukko tosiaan niin ottaa tuon golfin sitten käyttöjä. Se on pilikillä käyvä ja sillä ei ole nyt aattoa ollut isäukolla, niin se asuu näin Kiuruven keskustassa, niin sopi sitten pilikkireissuja tuolla tehdä. Niin mennään kuten niin, ei mene kaavas. Ja golfi kyllä hyvin palavel, mutta onhan siinä nyt, täytyy sanoa, että aija niin yö ja ero, että ajettavuudessa jo, että tuo Pösö on kuin juna. Semmoinen raskas juna oikein, että vakko ja onhan siinä vienttökin, ihan siinä on turpa ja diesel, 2 litran dieselkone ja turpo, niin vienttää ihan eri lailla. Mutta ei golfissakaan mitään vikkoa muuten ollut, että tuossahan ei joku 1.4 bensakone, mutta kyllä nuilla ajuilla mitä minä ajan, niin kyllä se silti sitä naftaliinia vei ihan mukavasti. Että nyt kun tankkasin Mikkelissä ton Pösön, niin 71 litraa meni tankkiin dieseliä. Minä en tiedä kuinka helvetin iso. Siinä ehkä, olisiko siinä 75 litran tankki. Tankki, että se on aika lopussa. Yllätys, kun auto ostat, niin naftaliinit on ajettu loppuun. Bensat ja dieselit. Niin. Mutta ei tässä mitään.
semmonen auto vaihtui tällä kertaa. Ja mitäs tässä on ollut 4 vuoden aikana? Golfi, Femari, Mersu. Unohtuko vielä joku? No ne on tainnut olla ja nyt on sitten Pösö.